Pottu koira kalastaa. Joo, siinä tuli ihan hyvä kokoinen ahve. Kahtatkepa, kun sylykköä pikkukallua. Tuossa mulla on tosiaan tuo saira ja siinä on nyt se jasu jikipilikkipiä. Ja minä ihan heittelemällä nyt tässä pongasin niinku viistolla paikan, missä näkyy pikkukallo tuossa ja tuota se ympärillä sitten oli isompia kaloja ja ne näytti olevan sitten ahvenia. Katsotaan, onko tässä enemmän. Hauki. Siellä on tuossa tuo pilikkijikipiä mulla kiinni ja niin tässä on tämä siinä on mulla tuo furio ja pikkunen furio ja siinä on tuo pilikkijikipiä ja sun. Ja kolme haaraa ei ole nyt alla mulla, kun minä heittelen, mutta heittelemällä toimii ihan samalla lailla voi kuin heittelemällä ja pilikillä tuo pia. Että. Joo, nyt löytyy ahveni. Ihan hyvän kokoinen möllykkä. Mulla on tuossa pikkunen vishunteri. Vishunteri ja tuossa näkyy niinku selviä. Tuossa on ahveni. Just tuota samaa koko luokkaa voi olla ihan hyvän kokoisia. Ne näkyy nyt tämä vene, kun on paikalla. Se liikkuu pikkusen, niin tuossa näkyy niitä. Eli tuossa suunnassa vasemmalla. Sanotaan, että tänne on suunnilleen tuommoinen 50 metriä tuossa alueella on nyt sitä ahventa. Ja haasteellistahan se on nyt tämä. Vesi on 2,9 astetta. Astetta haasteellista on kalastus. Kala ei ole ihan varma, mutta koitetaan nyt ottaa siltä. Katsotaan suohanko. Joo, lähettähän tästä koettelemaan. Koettelemaan, että saataisiko siltä ahventa ylös. Nyt otti. Kohtokke, oi, kohtokke. Mikä möllykkä. Huh. Aivan järkyttävää. Huh. Nyt! Kahtokke. Ei hyvää päivää.
Se on 680 grammaa. Oi, melko hyvää köllykkä. Joo. Nyt on ahven. Ei oo missään isossa parvessa tuo ahve ollut, mutta aina kun on tämmöseen paikan löytänyt, niin ne on ollut selvästikin paremman kokoisia. Että tässä on paljonkin isompia ahvenia on näkynyt kuin tuo, mikä minä sain tänne, tuo 680 grammanen. Että tässä on mahdollisuutta todella isoja ahvenia. Mutta se ei oo joka hetki parvella otillaankaan nyt. Ja ei siinä mitään. Siinä on vähän tämänkertaista juttua ja pikkuhiljaa tässä ties kuin pitkä männä kun pilkki kanssa alakkaa, mutta verkkokaupasta sitten löytää kaikki nämä kirpujikivovaat. Ja näitä kannattaa tosiaan avovesikaapillakin vielä koettaa näitä jikipilkkipäätä, että nämä on hyvin toiminut ihan heittelemällä nyt, että ahve on kyllä käynyt kiinni, jos on kohdalle saatu. Ja sitten nuo kalapeleen tosiaan tasurit, käsiin tehyt tasurit, niin niitä on kanssa tullut sitten verkkokaappa ja pitää näillä ihan tässä avovesi vielä mitä on jäljellä, niin nuillakin sitten pilikkiä. Pilikki, että eihän se aita kun ruveta veneen pilikin harrastamaan, jos ei jäätä tule. Ja ahventa muutenkin sitten vennestä käsin kalastu, että niin pitkään männä kun jäät tullut, niin vennestä vielä, että moni on vetänyt vennet mahi, mutta täällä kalastetaan kyllä niin pitkään perisee annet. Niin pitkään kuin jäätä, mutta ei muuta. Ei tässä tämän kummoisempi, että lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. vkstore.fi